Niin, 3 sammakkoa. Ulkona. Ja ainakin 3 vielä. Kaivossa. Tuolla on yksi. No niin, tulepa. Miten se meni? Olisiko toi? Tommonen. Ei. No niin, tule. Tule. Sinne vaan. Tässä on ihan hitokseen täällä. Ihan hitokseen. Ai mä otan sitten. Siellä loikkii yksi niin pirtsakkana. Tulepas tänne päin. Älä nyt loiki sinne. Saatinkohan mä sut. Noniin, sinne. Ei. Noniin, tule. Tule tänne. Tule. No. Nyt. Ei. Jaakeli. Siellä menee yksi. Noni, yes. 4. Pikkunen sammakko. Hyvä. Älä mene mun reppuun. Niin. Sinne vaan. Hyvä. Huh, 4. 4 pelastettu toistaiseksi. Ai kamala sentään. No vielä teitä riittää. Missä sä nyt menet siellä? No niin. Nyt. Tai ei kos. Ei hittolainen, älä nyt tässä sinne. Tää on nyt vähän sen. Ylös. Mitäs mä nyt sut saisin? Saisinko mä sut tökättyä tätä kautta? En. Meni. Tule. Meni. Se hyppää tonne suuntaan. Ei hypi mihinkään. Entäs pikkukaveri? Jes, hyppäsit sä vahingossa sinne. Jehehehe, numero 5 siellä. Pieni konna. Ei ole konna. Sammakko on siinä. Pikku sammakko. Go and be free. Niin. Heippa. Eli monesko mä sanoin, että toi oli? Oliko se jo 5? Sitten. Sinä. Sä oot vissiin ollut täällä jo aika kauan sinäkin. Niin, semmoista se on välillä. Ylös. No niin. Tule. Nyt. Noin, jes, numero 6. Ihana. Se niin kauhean laiha ole. Hyvä. No, miksi sä et haluakaan lähteä?